Ennustus Niinivestä. Elkosilaisen Nahumin näyn kirja. Kiivas Jumala ja Kostaja on Herra. Herra on Kostaja ja vihastuvainen. Herra kostaa vihollisilleen ja pitää vihaa vihamiehillensä. Herra on pitkämielinen ja suuri voimassansa, mutta Herra ei jätä rankaisematta. Hänen tiensä käy tuulispäässä ja myrskyssä, ja pilvi on hänen jalkojensa tomu. Hän nuhtelee merta ja kuivaa sen, ja kaikki virrat hän ehdyttää. Baasan ja Karmel kuihtuvat, ja Libanonin kukoistus kuihtuu. Vuoret järkkyvät hänen edessänsä, ja kukkulat sulavat. Hänen kasvojensa voimasta kohoaa maa, maanpiiri, ja kaikki sen asuvaiset. Kuka seisoo hänen tuimuutensa edessä, ja kuka kestää hänen vihansa hehkua? Hänen vihastuksensa vuotaa niin kuin tuli, ja kalliot halkeilevat hänen edessänsä. Hyvä on Herra turva ahdistuksen päivänä ja hän tuntee ne, jotka häneen luottavat. Mutta paisuvalla turvalla hän tekee lopun sen paikasta ja vihamiehiänsä hän ahdistaa pimeydellä. Mitä teillä on mielessä Herraa vastaan? Lopun hän tekee, ei nouse ahdistus kahta kertaa. Sillä vaikka he olisivat yhteenkietoutuneita kuin orjantappurat ja yhtä märkiä viinistä kuin itse heidän viininsä, heidät syö tuli niin kuin kuivat orjet kokonaansa sinusta on lähtenyt se, jolla on paha mielessä Herraa vastaan, turmion hankitsija. Näin sanoo Herra, olkoot he kuinka täysissä voimissa, olkoon heitä miten paljon tahansa, heidät tuhotaan, mennyttä he ovat. Mutta jos minä olenkin vaivannut sinua, en minä sinua enää vaivaa. Nyt minä särjen hänen ikeensä painamasta sinua ja katkaisen sinun kahleesi. Mutta sinusta on Herra antanut käskyn, ei kasva enää sinun nimellesi siementä. Minä hävitän sinun jumalasi temppelistä veistetyt ja valetut jumalankuvat. Minä teen sinulle haudan, sillä sinä olet rauennut tyhjiin. Katso, jo ovat vuorilla ilosanoman tuojan jalat, hänen, joka julistaa rauhaa, juhli, juuda, juhliasi, maksa lupauksesi, sillä ei tule enää sinun kimppuusi turmion tuoja, hän on hävitetty kokonaansa. Hajottaja hyökkää sinua vastaan. Vartioitse varustuksia, tähystä tietä, vahvista vyötäiset, kokoa kaikki voimasi. Sillä Herra saattaa entiselleen Jaakobin korkeuden niin kuin myös Israelin korkeuden, sillä ryöstäjät ovat niitä ryöstäneet ja turmelleet niiden viiniköynnökset. Hänen sankariensa kilvet ovat punaiset, urhot purppurapukuiset, sotavaunut säihkyvät teräksen tuulta hänen varustautumispäivänänsä, ja kypressikeihäät heiluvat. Sotavaunut karkaavat hurjasti kaduilla, syöksyvät sekaisin toreilla, ne ovat nähdä kuin tulenliekit, ne kiitävät kuin salamat. Hän muistaa ylhäisensä. Ne tulevat niin, että kaatuilevat, kiiruhtavat sen muurille. Mutta suojakatos on pantu kuntoon. Virranpuoleiset portit on aukaistu, palatsi menehtyy pelkoon. Päätös on tullut, se on paljastettu, viety pois ja sen orjattaret huokailevat, kujertain kuin kyyhkyset, lyöden rintoihinsa. Niinive on ollut kuin vetten täyttämä lammikko päiviensä alusta asti. Nyt ne pakenevat. Seis. Seiskää. Mutta yksikään ei käänny. Ryöstäkää houpata, ryöstäkää kultaa. Loppumat omat ovat varat, ylen paljon kaikkinaisia kalliita kaluja. Tyhjänä kaikki, typötyhjänä, hävitettynä. Sydämet raukeavat, polvet tutisevat, kaikki lanteet vapisevat ja kaikkien kasvot ovat kalpeat. Missä on nyt leijonain tyyssiä, nuorten jalopeurain syöntipaikka, jossa leijona käyskenteli, naarasleijona ja leijonanpentu, kenenkään peloittelematta. Leijona raateli, mitä sen pennut tarvitsivat ja surmasi naarasleijonillensa, täytti luolansa saaliilla ja tyyssiansa raatelemallaan. Katso, minä käyn sinun kimppuusi, sanoo herra Sebaot, poltan savuksi sinun sotavaunusi, ja sinun nuoret jalopeurasi syö miekka. Minä lopetan maan päältä sinun raatelusi, eikä kuulla enää sinun sanansaattaja isi ääntä. Voi verivelkojen kaupunkia, joka on täpötäynnä valhetta ja raastosaalista, ei taukoa ryöstäminen. Kuule! Ruoskat läiskyvät, pyörät ryskyvät, hevoset kiitävät, vaunut hyppivät. Ratsut karkaavat pystyyn, miekat välkkyvät, keihäät salamoivat. Paljon kaatuneita, leittäen ruumiita, loppumatta raatoja. Heidän raatoihinsa lankeillaan. Kaikki tämä porton suuren haureuden tähden, tuon ihanan sulottaren, ovelan velhottaren, joka myi kansakunnat haureudellaan, sukukunnat velhouksillansa. Katso, minä käyn sinun kimppuusi, sanoo Herra Sebaot, nostan sinun liepeesi kasvojesi yli ja näytän kansakunnille sinun alastomuutesi, valtakunnille sinun häpeäsi. Ja minä viskaan likaa sinun päällesi, häpäisen sinut ja panen sinut julkinähtäväksi. Ja kaikki, jotka näkevät sinut, kaikkoavat sinusta kauas ja sanovat, hävitetty on Niinive. Kuka sitä surkuttelisi, mistä minä etsisin sinulle lohduttajia? Oletko sinä parempi kuin oli Noo Ammon, joka istui hallitsijana virtojen ääressä, vetten ympäröimänä, jolla oli virta varustuksena ja virta muurina? Sen väkevyytenä oli Etiopia ja Egyptiläiset, joilla ei ollut määrää. Auttajinasi olivat puut ja liibyalaiset. Sekin meni pakkosiirtolaisuuteen, vankeuteen. Senkin pienet lapset murskattiin kaikkien katujen kulmissa, sen ylhäisistä heitettiin arpaa, ja kaikki sen suurmiehet pantiin kahleisiin. Myös sinä olet juopuva ja vaipuva pimeyteen, myös sinä olet etsivä suojaa vihamiehen uhatessa. Kaikki sinun varustuksesi ovat viikunapuita, joissa on varhaisviikunoita, jos niitä pudistellaan, ne putoavat syöjän suuhun. Katso, sotaväkesi, mikä sinulla on, on naisia. Sinun maasi portit ovat selkoselällään sinun vihamiehiesi. Tuli kuluttaa sinun salpasi. Ammenna itsellesi vettä piirityksen varalta, vahvista varustuksiasi, astu liejuun, polje savea, käy kiinni tiilen muottiin. Siinä on tuli sinut kuluttava, miekka on sinut tuhoava, se on syövä sinut niin kuin syöjä sirkat, vaikka lisääntyisit kuin syöjä sirkat, vaikka lisääntyisit heinäsirkkojen tavoin. Sinä olet lisännyt kauppiaasi lukuisammiksi kuin taivaan tähdet, syöjäsirkat ryöstävät ja lentävät pois. Sinulla on ennusmiehiä kuin heinäsirkkoja, kirjureita kuin sirkkaparvea, joka asettuu aidoille kylmänä päivänä, kun aurinko on noussut, ne pakenevat, eikä kukaan tiedä paikkaa, missä ne ovat. Sinun paimenesi, Assurin kuningas, ovat nukkuneet, sinun ylhäisesi jääneet liikkumattomiksi. Sinun väkesi on hajaantunut vuorille, eikä ole kokoajaa. Auttamaton on sinun perikatosi, parantumaton sinun haavasi. Kaikki, jotka kuulevat sanoman sinusta, paukuttavat sinulle käsiänsä. Sillä ketä ei olisi yhäti kohdannut sinun pahuutesi.